olen Jussi Rasku Seinäjoen yliopistokeskukselta. Tehokkaasti järjestetty logistiikka on perusedellytys modernin yhteiskunnan sujuvalle toiminnalle. Kehittyneet logistiset järjestelmät edistää maiden ja yritysten kilpailukykyä. Siksi logistiikan ja talouden onkin tutkitusti todettu kulkevan käsi kädessä. Ei ole yllätys, että menestyneet valtiot, kuten Saksa tai Singapore, on myös logistiikan mallimaita. Myös meillä Suomessa kaupan ja teollisuuden maantiekuljetukset on kokonaisia toimialoja ruokkiva valtimo. Ne on monen yrityksen toiminnan elinehtoja mahdollistaja. Sen lisäksi monet uudet liiketoimintamallit, kuten vaikkapa sähköpotkulautojen vuokraus tai elintarvikkeiden kotiinkuljetus, vaatii tuekseen automaattista kuljetusten suunnittelua ja optimointia. Yhdessä paikannus- ja mobiiliteknologian kanssa moni perinteisempikin toimiala voisi hyötyä merkittävästi kuljetusten optimoinnista. Mun omalla tutkimusalalla on todettu, että automaattisella kuljetusten suunnittelulla voidaan tuottaa 5–20% tehokkaammat reitit. Samalla niistä tulee ympäristöystävällisempiä ja vapautunut työpanos ja energia voidaan käyttää vaikka palvelutason nostamiseen. Mä oon tässä Seinäjoen yliopistokeskuksella kehittänyt ohjelmiston nimeltä Verify, jolla voi ratkoa tämän tyyppisiä kuljetustehtäviä. Sitä on jo nyt käytetty esimerkiksi koulubussien reittien suunnittelu Abu Dhabissa, metsäkoneiden toiminnanohjaukseen Uruguayssa, katastrofiavun perille pääsemisen varmistamiseen Ranskassa tai myös apteekkien täydennyskuljetusten suunnitteluun Marokossa. Erona vaikkapa Google Mapsilla tehtävään suunnitteluun on se, että niitä ajoneuvoja on siinä suunniteltavana monta yhtä aikaa. Mikäli sulle nyt tätä kuunnellessa heräs sellainen ajatus, että hei, että optimoinnista voisi olla iloa myös sun yrityksessä, niin kannattaa muistaa, että meillä Seinäjoen yliopistokeskuksella tehdään logistisiin järjestelmiin ja tietojärjestelmiin liittyvää tutkimusta, opetusta ja tutkimushankkeita. Olkaa yhteydessä. Kiitos.